Oppitunti 1, uusi alku. Hei Anna, kävitkö viljelijän markkinoilla tänä viikonloppuna? Hei John, kyllä. Löysin upeita paikallisesti kasvatettuja hedelmiä. Se on upeaa. Ovatko ne kaikki läheisiltä maatiloilta? Kyllä, useimmat ovat. Rakastan paikallisten viljelijöiden tukemista. Mitä ostit? Sain mansikoita ja tomaatteja. Ne maistuvat niin paljon paremmalta tuoreena. Olen samaa mieltä. Tuoreilla tuotteilla on valtava ero aterioissa. Aterioista puheen ollen, oletko kokeillut uusia reseptejä viime aikoina? Kokeilin mansikkasalaattia. Se oli herkullista. Oppitunti 2, digitaaliset yhteydet. Hei Anna, miten tavoitat kohdeyleisösi projekteissasi? Hei John, käytämme sosiaalisen median kampanjoita yhteydenpitoon ihmisten kanssa. Se on loistava strategia. Mikä alusta toimii parhaiten sinulle? Instagram on ollut todella tehokas visuaalisen sisällön suhteen. Mielenkiintoista. Onko sinulla vinkkejä kiinnostavien postausten luomiseen? Kyllä. Elävien kuvien käyttäminen ja kysymysten esittäminen auttaa paljon. Olen myös huomannut sen. Millaisia kysymyksiä esität? Kysyn usein mielipiteitä tai kokemuksia sisällöstämme. Se on fiksua. Se rohkaisee vuorovaikutukseen. Oppitunti 3. Historian jalanjälkiä. Huomenta Anna, oletko koskaan käynyt historiallisissa taistelupaikoissa? Hei John, kyllä. Kävin kallioilla, joissa armeijat kohtasivat. Kuinka kiehtovaa. Mikä inspiroi kaikkia noita miehiä silloin? Heitä ohjasi rohkeus ja velvollisuuden tunto. Se on voimakasta. Sen on täytynyt olla hyvin tunteellinen kokemus. Se todella oli. Siellä seisoessasi voit tuntea historian. Voin kuvitella. Opitko jotain yllättävää? Kyllä, opin strategioista, joita he käyttivät taisteluissa. Se on kiehtovaa. Historialla on meille paljon opetettavaa. Oppitunti 4. Työntekijän tila. Hei Anna, olen miettinyt yhteiskunnallisia rooleja. Mitä mieltä olet työntekijöiden nykytilasta? Hei John, se on mielenkiintoista. Monet kokevat, että heiltä puuttuu tarvitsemansa tavarat. Eikö? Se voi olla haastavaa varsinkin vaikeina taloudellisina aikoina. Ehdottomasti. Itseään työntekijäksi kutsuvan valtion tulee tukea kansaansa. Se on reilu pointti. Millaista tukea pidät tarpeellisena? Koulutuksen saatavuus ja oikeudenmukaiset palkat ovat ratkaisevan tärkeitä vaikutusmahdollisuuksien lisäämiselle. Olen samaa mieltä. Koulutus avaa ovia parempiin työmahdollisuuksiin. Kyllä, ja oikeudenmukaiset palkat takaavat, että työntekijät voivat elää mukavasti. Vaikuttaa siltä, että tasapainoisesta lähestymistavasta voisi olla hyötyä kaikille. Oppitunti 5. Liikenteen evoluutio. Huomenta Anna, oletko oppinut historiallisista kuljetustavoista? Hei John, kyllä. Wellandin kanava oli tärkeä ennen rautateitä ja autoja. Se on kiehtovaa.
Miten se auttoi tavaran kuljetusta? Se tarjosi suoran toimitusreitin, mikä teki siitä nopeamman ja halvemman. Mielenkiintoista. Vaikuttiko se kauppaan merkittävästi? Täysin. Se yhdisti eri alueita ja vauhditti kauppaa. Millaisia tavaroita kuljetettiin kanavan läpi? Pääasiassa viljaa, puutavaraa ja teollisuustuotteita. Se on vaikuttavaa. Sen on täytynyt muuttaa taloutta siihen aikaan. Oppitunti 6. Olympiahistoria. Hei Anna, tiesitkö, että 1920-luvulla oli naisten olympialaisten liike? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka se haastaa yhteiskunnalliset normit. Eikö? Naiset taistelivat paikastaan urheilussa. Täsmälleen. Se tasoitti tietä tuleville sukupolville kilpailla. Mitä tapahtumia noihin varhaisiin peleihin sisältyy? Siellä oli yleisurheilulajeja, uintia ja jopa koripalloa. Se on hämmästyttävää. Sen on täytynyt vahvistaa naisia. Se todella oli. Se rohkaisi naisia osallistumaan enemmän urheiluun. Ihmettelen kuinka tuo liike vaikutti tämän päivän olympialaisiin. Oppitunti 7. Citrus Energy. Huomenta Anna, oletko kokeillut sitrushedelmien tuoksuja työskennellessään? Hei John, en ole. Auttaako ne todella keskittymiseen? Kyllä, sitruunan ja appelsiinin tuoksujen tiedetään lisäävän energiatasoa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten käytät niitä? Minulla on yleensä työtilassani diffuusori tai tuoksukynttilä. Hieno idea. Voisin myös kokeilla sitruunan eteeristä öljyä huoneessani. Sekin toimii. Vain muutama tippa voi tehdä suuren eron. Rakastan tuoreiden appelsiinien tuoksua. Se on niin virkistävää. Täsmälleen. Se voi todella kohottaa mielialaa opiskelun tai työn aikana. Oppitunti 8. Konundrumin puhdistaminen. Hei Anna, oletko nähnyt sotkun keittiössä? Hei John, kyllä. Se on nyt melkoinen katastrofi. Olen samaa mieltä, kaiken siivoaminen on ehdottomasti sotkuista työtä. Se tuntuu ylivoimaiselta. Toivon, että voisimme palkata siivoojan. Siitä olisi niin paljon apua. Mutta se voi olla liian kallista. Totta, ehkä voisimme sen sijaan jakaa siivoustehtävät. Se on hyvä idea. Voisimme tehdä siivousaikataulun. Hienoa. Voimme käsitellä yhden alueen joka päivä. Kyllä. Aloitetaan astioista tänään. Oppitunti 9. Uutiset ja päivitykset. Hei Anna, oletko kuullut uutisia viime aikoina? Hei John, ei paljon. Onko jotain mielenkiintoista meneillään? Luin jotain keskustaan avautuvasta uudesta taidenäyttelystä. Ai oikeesti. Se kuulostaa jännittävältä. Millaista taidetta se on? Se on nykytaidetta, jossa on paikallisia taiteilijoita. Rakastan paikallisten lahjakkuuksien tukemista. Milloin se aukeaa? Tänä viikonloppuna. Meidän pitäisi tarkistaa se yhdessä.
Kyllä, tehdään niin. Pidän paljon taidenäyttelyistä. Minä myös. On aina innostavaa nähdä uusia töitä. Oppitunti 10. Numeropeli. Huomenta Anna, puhutaanpa numeroista projektillemme. Hei John, kuulostaa hyvältä. Mitä sinulla on mielessä? Mielestäni meidän on löydettävä kompromissi talousarviostamme. Samaa mieltä. Meidän on varmistettava, että se hyödyttää molempia. Kyllä, luetellaan ensin prioriteettimme. Hyvä idea. Mikä on listasi kärjessä? Sanoisin, että laadukkaat materiaalit ovat tärkeitä. Olen samaa mieltä, mutta meidän on myös harkittava aikajanaa. Oikein. Tasapaino laadun ja ajan välillä on ratkaisevan tärkeää. Oppitunti 11. Burger Enders. Hei Anna, arvaa mitä? Ystäväni Länni ja minä kävimme eilen Burger Kingissä. Hei John, kuulostaa hauskalta. Mitä tilasit? Kokeilin uutta mausteista kanavoileipää. Se oli herkullista. Mukava. Olen kuullut siitä hienoja asioita. Oliko se todella mausteinen? Siinä oli potkua, mutta sitä tasapainotettiin viileällä ranch-kastikkeella. Se kuulostaa täydelliseltä. Pidän yleensä klassisesta hopperista. Et voi mennä pieleen sen kanssa. Saitko perunoita hampurilainen kanssa? Tietenkin. Perunat ovat paras osa. Saitko sipulirenkaita? Minä tein. Ne olivat rapeita ja kullanruskeita. Täydellinen jakamiseen. Oppitunti 12. Inuiittien kohtaamiset. Huomenta Anna, oletko lukenut inuiteista ja heidän kontaktistaan nykymaailmaan? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka paljon heillä on muuttunut. Tiedän. Viime vuosikymmeninä he ovat sopeutuneet moniin uusiin teknologioihin. Oikein. Sen on oltava yhtä aikaa jännittävää ja haastavaa. Täsmälleen. Jotkut perinteiset käytännöt ovat häviämässä, mutta toiset kehittyvät. Mielestäni on tärkeää säilyttää heidän kulttuurinsa modernisoinnin keskellä. Samaa mieltä. Heillä on niin rikas historia ja ainutlaatuinen elämäntapa. Oletko nähnyt dokumentteja heidän kokemuksistaan? Kyllä, yksi näytti, kuinka he käyttävät moottorikelkkoja rekikoirien sijaan nyt. Oppitunti 13. Sankarien kunnioittaminen. Hei Anna, oletko miettinyt rohkeiden miesten muistamisen tärkeyttä? Hei John, kyllä. On tärkeää kunnioittaa niitä, jotka uhrasivat puolestamme. Olen samaa mieltä. Emme voi pyhittää tätä maata tunnustamatta niitä. Täsmälleen. Heidän rohkeutensa ja omistautumisensa ansaitsevat tunnustuksen. On tärkeää, että tulevat sukupolvet oppivat tarinoistaan. Täysin. Meidän pitäisi jakaa heidän kokemuksiaan ja arvojaan. Tapahtumat, kuten muistomerkit, auttavat pitämään heidän muistonsa elossa. Kyllä, se tuo yhteisöt yhteen pohtimaan ja kunnioittamaan. Se on voimakas muistutus vapauden hinnasta. Oppitunti 14. Mahdollisuuksien rakentaminen.
Huomenta Anna, oletko kuullut uuden hallituksen suunnitelmista? Hei John, kyllä. Niiden tavoitteena on antaa kaikille amerikkalaisille todellinen mahdollisuus. Se on jännittävää. Kyse on kasvun edistämisestä, ei vain takuiden antamisesta. Täsmälleen. Tämä lähestymistapa voisi todella auttaa ihmisiä rakentamaan parempaa elämää. On tärkeää, että kaikilla on mahdollisuus saada resursseja ja tukea. Täysin. Koulutus ja työharjoittelu ovat avaintekijöitä. Olen samaa mieltä. Se on ratkaisevan tärkeää yhteisöjen voimaannuttamiseksi. Luuletko sen johtavan merkittäviin muutoksiin? Toivon niin. Se vaatii sitoutumista kaikilta mukana olevilta. Oppitunti 15. Joogamatka. Hei Anna, kuulin, että olet kiinnostunut joogasta. Hei John, kyllä. Haluan aloittaa aloittelijajoogavideoista verkossa. Se kuulostaa hienolta. Oletko jo löytänyt tiettyjä kanavia? Löysin muutaman, jotka keskittyvät joustavuuteen ja rentoutumiseen. Täydellinen. Ne ovat välttämättömiä aloittelijoille. Täsmälleen. Haluan ensin rakentaa vankan perustan. Oletko laatinut harjoituksellesi aikataulun? Aion tehdä sen aluksi 3 kertaa viikossa. Se on hyvä idea. Johdonmukaisuus on edistyksen avain. Oppitunti 16. Protokollat ja turvallisuus. Hei Anna, oletko kuullut toimiston uusista suojausprotokollista? Hei John, kyllä. He mainitsivat tiukat protokollat ja salauksen. Se on lohduttavaa. On tärkeää suojata arkaluonteiset tiedot. Täysin. Mitä mieltä olet näiden toimenpiteiden tehokkuudesta? Mielestäni ne ovat välttämättömiä nykypäivän digitaalisessa maailmassa. Kyberuhat ovat kaikkialla. Olen samaa mieltä. Mutta luuletko, että se voi rajoittaa saavutettavuuttamme? Voisi, mutta uskon, että turvallisuuden pitäisi olla etusijalla. Tuossa on järkeä. Oletko osallistunut johonkin tätä käsittelevään koulutukseen? Kyllä, opin paljon tietosuojasta ja turvallisista käytännöistä. Oppitunti 17. Lemmikkieläinetiketti. Huomenta Anna, tuotko koirasi kokoukseen tänä viikonloppuna? Hei John, kyllä. Mutta varmistan, että koirani ei hauku häiritsemättä muita vieraita. Se on harkittua. Luuletko, että hän käyttäytyy hyvin? Toivon niin. Hän yleensä innostuu uusien ihmisten seurasta. Ehkä voisit tuoda leluja pitääksesi hänet työssä. Se on hieno idea. Se saattaa auttaa häntä pysymään rauhallisena. Lisäksi se pitää kaikki tyytyväisinä. Oletko kouluttanut häntä seurustelemaan? Kyllä, olen työskennellyt sen parissa. Hän paranee. Se on mahtavaa. On hauska nähdä hänen olevan vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Oppitunti 18. Kadonneet matkatavarat. Hei Anna, kuulin, että sinulla oli äskettäin ongelmia lentokentällä. Hei John, kyllä. Menin heti kadonneiden matkatavaroiden tiskille ja täytin raportin. Se oli varmasti stressaavaa. Auttoivatko he sinua?
He olivat todella mukavia ja ottivat tietoni nopeasti. Se on hyvä kuulla. Kuinka kauan heillä kesti löytää laukkusi? Kesti noin 2 päivää, mutta he toimittivat sen kotiini. Luojan kiitos. Onko sinun pitänyt ostaa jotain sillä välin? Kyllä, ostin joitain välttämättömiä tavaroita, kuten vaatteita ja kylpytuotteita. Se voi olla ärsyttävää, mutta ainakin olet valmistautunut. Oppitunti 19. Globaalit huolenaiheet. Hei Anna, oletko seurannut uutisia globaalista turvallisuudesta? Hei John, kyllä. On hälyttävää ajatella ydinuhkia. Tiedän. Edes suuri Yhdysvallat ei ole immuuni tällaisille riskeille. Täsmälleen. On pelottavaa ajatella, mitä voi tapahtua. Luuletko, että maailma tekee tarpeeksi estääkseen katastrofeja? En ole varma. Maiden välillä näyttää olevan paljon jännitteitä. Totta. Avoin vuoropuhelu on ratkaisevan tärkeää rauhan ylläpitämisessä. Olen samaa mieltä. Koulutus ja tietoisuus voisivat myös auttaa. Ehdottomasti. On tärkeää, että jokainen pysyy ajan tasalla. Oppitunti 20. Koeajo. Huomenta Anna, oletko harkinnut uuden auton hankkimista? Hei John, kyllä. Kokeillaan sitä ja käydään koeajelulla nähdäksesi miltä se tuntuu. Se kuulostaa hienolta. Millaista autoa etsit? Harkitsen kompaktia maastoautoa. Niissä on hyvä tila ja mukavuus. Hyvä valinta. Onko sinulla jotain erityisiä malleja mielessä? Pidän Honda CR-V:stä ja Toyota RAV4:stä. Molemmat luotettavia. Oletko koskaan ajanut kumpaakaan niistä? Ei vielä, mutta olen kuullut hyvää niiden käsittelystä. On jännittävää nähdä, miltä heistä tuntuu tien päällä. Oppitunti 20. Haastatteluhermot. Hei Anna, oletko valmis tulevaan haastatteluusi? Hei John, kyllä. Mutta se voi olla hermoja raastavaa, entä sinä? Ymmärrän. Minullakin on sellainen, ja tunnen painetta. On luonnollista tuntea näin. Mihin virkaan haet? Olen haastattelussa markkinointitehtäviin. Entä sinä? Haen projektipäällikön paikkaa. Se on jännittävää. Oletko harjoitellut vastaustasi? Kyllä, olen käynyt läpi yleisiä kysymyksiä ja saavutuksiani. Se on fiksua. Se auttaa sinua tuntemaan olosi itsevarmemmaksi. Oppitunti 22. Konferenssin sisään kirjautuminen. Huomenta Anna, oletko innoissasi tämän päivän konferenssista? Hei John, kyllä. Oletko jo kirjautunut sisään? Ei vielä. Aion mennä pian ilmoittautumispisteeseen. Rekisteröintiprosessi on yleensä nopea, eikö? Kyllä, mielestäni on. Toivon, että saan tunnukseni ja aikatauluni ilman ongelmia. Se olisi hienoa. Onko sinulla kaiuttimia, joita odotat? Olen innoissani kuullessani pääpuhujan innovaatioista. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta.
En malta odottaa, että pääsen oppimaan uusia oivalluksia. Täsmälleen. Verkostoituminen muiden ammattilaisten kanssa on myös hyödyllistä. Oppitunti 23. Uusi ystävä. Hei Anna, kutsuin hänet kanssamme viime viikonloppuna. Hei John, miten meni? Huomasimme, että hänellä oli loistava huumorintaju. Se on mahtavaa. On hienoa tavata joku hauska. Joo. Hän sai meidät nauramaan koko illan. Jakoiko hän hauskoja tarinoita? Hän teki. Hänen matkaonnettomuudensa olivat hauskoja. Pidän siitä, että ihmiset voivat valaista tilanteitaan. Täsmälleen. Hän on luultavasti yksi mukavimmista ihmisistä, joita olen tavannut. Oppitunti 24. Varhaiset matkat. Huomenta Anna, oletko lukenut varhaisista matkoista Pohjois-Amerikassa? Hei John, kyllä. Etäisyydet olivat tuolloin vaikea urakka. Täysin. Tiet olivat usein huonoja tai niitä ei ollut ollenkaan. Sen on täytynyt tehdä matkoista todella haastavia. Ehdottomasti. Kuvittele ratsastavasi päiviä vaikeilla poluilla. En voi uskoa, kuinka kauas ihmisten piti matkustaa perustarpeiden vuoksi. Eikö? Se saa meidät arvostamaan nykyaikaista liikennettä. Varmasti. On uskomatonta, kuinka paljon matkailu on kehittynyt. Ihmettelen kuinka he onnistuivat pysymään motivoituneina pitkillä matkoilla. Oppitunti 25. Muovin käsittely. Hei Anna, oletko työstänyt tapoja vähentää muovijätettä? Hei John, kyllä, se on kiitettävää. Oliko sinulla konkreettisia ajatuksia mielessäsi? Ajattelin käyttää uudelleen käytettäviä pusseja ja pulloja. Hieno aloitus. Pienillä muutoksilla voi olla suuri merkitys. Täsmälleen. Oletko kokeillut muita vaihtoehtoja muovipilleille? Kyllä, käytän nyt metallipillejä. Ne on helppo puhdistaa ja kestävät pitkään. Se on fiksu valinta. Olen nähnyt myös bambupillejä. Kyllä, ne ovat myös ympäristöystävällisiä. Oletko osallistunut paikallisiin siivoustapahtumiin? En vielä, mutta osallistun mielelläni. Kuulostaa palkitsevalta. Oppitunti 26. Historialliset hyökkäykset. On uskomatonta, kuinka se muutti alueen historiaa. Täysin. Vaikutus alkuperäiskansoihin oli syvä. Mikä mielestäsi motivoi Pizarroa ja hänen miehiään? Uskon, että kullan ja vallan ahneus. Se ajoi monia tutkimusmatkailijoita tuona aikana. Kyllä, se on jyrkkä muistutus valloituksen seurauksista. Se todella on. Historiasta oppiminen on ratkaisevan tärkeää nykymaailmamme ymmärtämiselle. Luuletko, että voimme soveltaa näitä opetuksia nykyaikaisiin konflikteihin? Toivon niin. Rauhan ja ymmärryksen edistäminen on elintärkeää. Jatketaan keskustelua näistä tärkeistä aiheista. Niillä on suuri merkitys. Oppitunti 27. Perhedynamiikka. Hei Anna, mikä mielestäsi määrittelee ydinperheen? Hei John,
Uskon, että kyse on vanhempien ja lasten välisistä suhteista. Tuossa on järkeä. Myös veljillä ja sisarilla on tärkeä rooli. Ehdottomasti. Sisarussuhteet voivat muokata elämäämme. Miten perhedynamiikka on mielestäsi muuttunut vuosien varrella? He ovat kehittyneet. Nyt perheet voivat näyttää hyvin erilaisilta kuin perinteiset. Totta. Myös sekaperheet yleistyvät. Kyllä. On tärkeää hyväksyä kaikki perheen muodot. Samaa mieltä. Jokaisella perheellä on ainutlaatuinen tarinansa ja haasteensa. Oppitunti 28. Matkailun perusasiat. Hei Anna, pitikö sinun vaihtaa jotain lentokentällä? Hei John, kyllä. Minun täytyy vaihtaa valuutta matkaa varten. Tietysti, minun tarvitsee vain nähdä passisi sitä varten. Ei hätää. Minulla on se täällä. Ovatko hinnat mielestäsi hyvät tänään? Ne voivat olla. On aina parasta tarkistaa viimeisimmät hinnat. Samaa mieltä. Toivottavasti en menetä liikaa vaihdossa. Eikö? Joskus tuntuu siltä, että he tekevät ison leikkauksen. Täsmälleen. Oletko koskaan matkustanut paikallisella valuutalla? Kyllä, minulla on. On hyvä välttää noita maksuja. Oppitunti 29. Ulkoilu. Hei Anna, meidän pitäisi tehdä jotain hauskaa tänä viikonloppuna. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Onko ideoita? Entä lähteä vaellukselle? Sää näyttää täydelliseltä. Se kuulostaa hienolta. Onko sinulla jokin tietty reitti mielessä? Kyllä, ajattelin Green Ridge-polkua. Rakastan sitä polkua. Näkymät ovat upeita. Täsmälleen. Lisäksi se on hyvä harjoitus. Ehdottomasti. Pitäisikö meidän pakata piknikvaelluksen jälkeen? Hieno idea. Tuon voileipiä ja välipaloja. Oppitunti 30. Tulivuoren saaret. Hei Anna, oletko kuullut saarista, jotka ovat vulkaanista alkuperää? Hei John, kyllä. Nuo saaret ovat kiehtovia. He todella ovat. Tiesitkö, että nämä saaret ovat tulivuorten ketjun huipuja? Se on uskomatonta. Rakastan geologian oppimista. Eikö? On hämmästyttävää ajatella, kuinka ne muodostuivat. Havaiji on loistava esimerkki upeine tulivuorineen. Kyllä, ja tiesitkö, että Havaijin saarella on 2 tärkeintä tulivuoria? Olen kuullut Mauna Loasta ja Kilaueasta. He ovat molemmat aktiivisia, eikö? Täsmälleen. On mielenkiintoista, miten ne muokkaavat maisemaa. Oppitunti 31. Matkan suunnittelu. Huomenta Anna, oletko jo varannut hotellimme matkaamme varten? Hei John, kyllä. Löysin upean hotellin rannalta. Se on mahtavaa. Onko se lähellä kaikkia nähtävyyksiä? Täysin. Se on vain lyhyen kävelymatkan päässä pääalueelta. Täydellinen. Tarkistitko arvostelut? Kyllä, ne olivat enimmäkseen positiivisia.
Ihmiset rakastivat palvelua. Se on lohduttavaa. Olen innoissani oleskelustamme. Minä myös. Pitäisikö meidän mielestäsi varata retkiä? Ehdottomasti. Se auttaa meitä hyödyntämään siellä vietämme aikaa. Oppitunti 32. Kuntoasetukset. Hei Anna, minkälaista liikuntaa harrastat? Hei John, teen mieluummin kardio- ja voimaharjoittelua. Se on hieno yhdistelmä. Kuinka usein treenaat? Pyrin treenaamaan vähintään 4 kertaa viikossa. Mukava. Harrastan sydäntreeniä yleensä 3 kertaa viikossa. Kardio on erittäin tärkeä sydämen terveydelle. Täysin. Rakastan juoksemista ja pyöräilyä. Nää on hauskoja. Nautin myös uimisesta. Uinti on koko kehon harjoittelua. Oletko liittynyt millekään kurssille? Oppitunti 33. Cos Essentials. Hei Anna, tarvitsetko ylimääräisen peiton elokuvailtaan? Hei John, kyllä. Se olisi täydellinen. Minulle tulee helposti kylmä. Tietenkin. Tuon sinulle heti ylimääräisen peiton. Kiitos. Onko sinulla suosikkielokuvia? Kyllä minä. Ajattelin klassista komediaa. Se kuulostaa hauskalta. Rakastan nauramista elokuvailtoina. Minä myös. Se on loistava tapa rentoutua. Pitäisikö meidän mielestäsi lisätä popcornia seokseen? Täysin. Popcornit ovat pakollisia elokuvailtoja. Oppitunti 34. Television kehitys. Huomenta Anna, tiesitkö, että jotkin verkot tasoittivat tietä muille televisioverkoille ympäri maailmaa? Hei John, kyllä, olen lukenut siitä, kuinka tietyt verkot asettavat laadukkaan ohjelmoinnin standardin. Oikein. Heidän innovatiiviset lähestymistavat muuttivat television maisemaa. On kiehtovaa, kuinka nuo varhaiset päätökset vaikuttivat siihen, mitä näemme tänään. Todellakin. Nykyään televisio-oikeudet maksavat suurimman osan tuotantokustannuksista. Se on totta. On mielenkiintoista nähdä, miten television bisnespuoli toimii. Kyllä, ja se korostaa mediaoikeuksien merkitystä viihdeteollisuudessa. Täsmälleen. Se vaikuttaa myös siihen, millaisia esityksiä tuotetaan. Ehdottomasti. Myös alkuperäisen sisällön kysyntä jatkaa kasvuaan. Oppitunti 35. Täydellinen alkupala. Hei Anna, uskotko alkupalaan ennen ateriaa? Hei John, ehdottomasti. Se asettaa aterian sävyn. Mitä pidät parempana? Jotkut ihmiset haluavat salaatin tai keiton ennen ateriaa. Yleensä pidän kevyestä salaatista, se on virkistävää eikä liian täyttävää. Tuossa on järkeä. Salaatti voi olla loistava tapa lisätä kasviksia. Täsmälleen. Se auttaa myös stimuloimaan pääruuan ruokahalua. Entä sinä? Onko sinulla lempikeittoa? Rakastan hyvää tomaatti-basilikakeittoa, se on lohdullista ja maukasta. Se kuulostaa herkulliselta.
Keitto voi olla niin lämmin ja kutsuva, varsinkin talvella.